Viime kaudella viidenneksi liigassa sijoittui puolestaan salolainen LP Viesti. Kahden vuoden tauon jälkeen päävalmentajaksi liigassa palaa Teemu Mäkikyrö, joka myöskin palaa salolaisjoukkueeseen liigassa 21 vuoden tauon jälkeen. Ja heidän hakkuri tuli suoraan Pariisin olympialaista Pamela Ovino. Welcome and we start, Pamela, of course, with you. So it's not anymore like first impression. You have been in Salo for quite time already after the Olympic Games. How you feel about your new home city and the new team, of course? I feel great. I feel great about everything. And I'm in love with Salo. I'm in love with the people of Salo. And I'm in love with LPVST. That's my new home for the next season. We've been following you also in Facebook. We could talk about Fabio about that, that you are not lying about this all beautiful pictures and things about Salo. But coming to Finland, what was the most important thing that brought you here? My work is to play. And I was brought here to play. And I think they believed in me, so I also believe in myself. And the thing that made me come here is none other than just to play and to win. So that's what I'm basically doing here, and enjoying myself and being Finnish. Yeah, and first year, of course, outside your home country playing. Where do you see yourself in your career? What's your goal? You have some kind of dreams, of course, goals. How you see Pamela's career? On a personal level, I have two professions. I'm a university student back at home. I'm studying finance. So hopefully I'll graduate because I only have one academic year to finish, and then I'll be a certified financial person. So hopefully I'll be managing the banks in Finland, hopefully. And then professionally in volleyball, in sports, I believe to rank go higher and higher. And for now, Finland is my first place, it's my first stop, and I believe more is yet to come. You are, like you have heard million times, maybe second Kenyan who plays in the Mestaruusliiga for women. If we go outside this building and ask what sport people know from Kenya, volleyball will not come first or not come second. It will just come before ice hockey maybe there. But why volleyball? Why your sport is volleyball? What brought you to play volleyball? Life brought me to volleyball. I started volleyball in my high school very late, unlike most of the players or my fellow players over here, because some I'm like they're hearing they've played for like since they're 10 years old, since they're 8 years old, since they're 6, some 12. But for me, I began volleyball when I was 16 years old. That's the first time I was touching the ball. And I played, now I could say I was a volleyball player when I was 17. And I finished my high school when I was 18. So I just played volleyball in high school for 1 year. And I got the chance to be in the club. And I played for my club for 3 years. And now here I am in LPVST. Last question about volleyball, playing in the Olympic Games already when you are like 22 on the time. That must be awesome experience. It is a very nice experience to play against those icons that you've always been seeing on the television. And I got a chance to interact with some of them and even took some photos with some of them. And I'm glad that I played against also some of them, and I was looking forward to play against some, but because of the pooling and all that. But I believe in the next time we're going to come back, and hopefully I'll be able to play against Vargas, Melissa Vargas, and Ebra Karkut. Yeah, I saw some fan pictures from the Olympic Games, you with Ebrar, for example. Now it's time that girls in Salo will come to take the fan pictures with you. Are you ready? Very ready. Okay, good. Thank you, Pamela. Jatketaan Teemun kanssa. Ja kyllähän se ensimmäinen asia, joka LP-viestistä, no tähän mennessä se ensimmäinen asia on ollut Anna Chakan aika vahvasti, johon palataan, mutta totta kai Pamela, nyt kun kaus alkaa, oletteko iskeneet kultasuoneen? No kyllä, meillä varmaan hyvää tavallaan tuurikin kävi, että muutama hakkuri meni vähän ohi ja sitten vähän jopa myöhässä sitten päästiin kiinni. Et tähän asti ollaan kyllä enemmän kuin tyytyväisiä. Mites oma paluu päävalmentajan paikalle? No kyllä se oli varmaan semmoinen vähän niin kuin toive, että tuliko tänne lähti, että ehkä Tomi jossain vaiheessa tajua. ottaa ainakin vähän happea. Ja, okay. Ja kyllä se halu siitä lähteä ollut, kun siitä viimeksi jää pois. Niin. Oliko tämä ihan pläni silloin, kun sä tulit, vai oliko tämä pläni vaan sun päässä?
No kyllä varmaan ehkä molemmilla oli vähän, ei siitä sen enempää, että mentiin ehkä enemmän se eka vuosi, että katsotaan mitä tapahtuu, että iso muutos itselle jo lähteä tuolta pohjoista pois ja osa perheestä jäi sinne ja muuta, niin senkin puolesta se oli ehkä enemmän semmoinen vuosi ja katsotaan sitten tammikuussa, miltä näyttää. No nyt on osa perheestä sitten Salossakin, te niin kuin salolaistuu myöskin ja päästään sivistystä näyttämään sitten ainakin no näin näköjään. Osalle jälkikasvusta. Hei, millainen joukkue sulla on? Mä laskin, tuossa on melkein yhtä paljon noita liigajoukkuetta kuin sillä joukkueella, jolla niitä oli eniten, mutta aika mielenkiintoinen miksaus. No on joo, ja on tosi tyytyväinen kaikista 15 pelaajasta, joka meillä siinä ringissä on, että on laaja ringi ja teknisesti ja potentiaalisesti hyvä joukkue, että on kyllä ilo tehdä töitä heidän kanssa, että aika paljon asioita pystyy viemään nopeallakin aikataululla sisään ja sillä ihan odotukset on ihan korkealla. Pamelan lisäksi Anna Chakan palaa kentille, Emmi Riikilä, joka toki liberona viime kaudella pelasi, palaa kentille, Lotta Kukkonen passariksi, Julia Jäppinen liberoksi. Huhuja, onhan tuossa muutosta joukkueeseen. Joo, kyllä muutos on iso, mutta tietenkin kaikki nuo, mitkä mainitsit, niin aika paljon on jo tavallaan, ei nyt kokemusta kaikilla, mutta hyvän tason pelaajia, että on mitalleita ja maaotteluedustuksia ja junnukisoja käytynä, niin ihan hyviä lentopalloilijoita on saatu tilalle. No nämä on tuttuja nimiä kaikki, mitä luettelin tuossa. Sanoinko mä Tuuli Tuomisenkin, joka tapauksessa hänkin tuli, mutta kaksi nimeä haluan nostaa tuolta 2006, eli Kiira Tuominen ja Iina-Reta Kaikkonen, toki näitä kuuluisia toisen polven liigalentopalloilijoita. Näetkö, että on heidän kausi tulossa? Tietysti tuonne pitäisi päästä, tuonne seitsikkoon pitäisi päästä ensin, että pääsee näyttämään. Niin, kyllä se varmaan heidän ensimmäinen tavoite on, mutta uskon, että heidän potentiaalinsa kyllä tulee tänä vuonna näkyviin, että hyvin Kiira aloitti jo kauan ykkössarjassa, pelasi hyvän pelin ja Iina on pelannut hyviä pelejä harjoituspeleissä, että tulossa ovat vielä isommin kuin tähän asti. Hyvä. Thank you Pamela. Kiitoksia Teemu. Hyvää kautta. Have a great seasonin Salo. Kiitos.